Henri Kettunen, viikon pelit on pelattu. Joo, nyt ruppee olemaan viikko pelattu. Riittää. Pelasit kaikki turnaukset? Joo, 4 turnausta. Aloitetaan siitä pääturnauksesta. Minkälainen sun mielestä oli turnaus? Alkku vähän jännitti tietysti siinä ja alkku vähän huonosti pelasi. Hän meni siinä pieniin vaan. Sain sitä hyvin noustu ja taso yllätti, että mitenkä heikko ja kuitenkin oli, että olisi voinut luulla, että tosi kova taso on, vaan uskomattoman huono peli kyllä oli. Joo, kyllä se ehkä silleen suomalaisessa fiilissä pelanneena niin monet yllättää, että on niin paljon huonoja. Kasinolla, mitä joskus liveä turunneksia pelannut, niin on sillä kovempi taso kuin se aloituspöytä, mikä oli tuossa EPT:llä. Mutta sä sait sitten siinä keskipelissä kuitenkin siinä aika hyvinkin merkkejä, sä olit hyvissä asemissa. Joo, siihen pitkään. Oli ja ekan päivän päätteeksi avarakin oli. Joo. Ja toisen päivän siinä puolessa välissä mulla oli tosi hyvä stäkki. Joo, aivan. Mutta siinä bublen tietämällä sitten ei ollut onnea. Siinä sitten tuli vähän 2 semmoista. En tiedä, oliko nyt loppuullisen huomioon puskuja, mutta oli kaverilla vähän paremmin peliä. Aivan. Meni sitten stäkki siihen. Joo. Mutta kuitenkin Googlen oikealle puolelle päädyit, että ne viimeiset rahat sieltä tuli. Joo, pitää olla tyytyväinen. Kyllä. Mites nämä sivuturnaukset, minkälaisia ne on? No, struktuuri oli lopussa aika musta lottoa, että lainit nousi niin isoja, mutta alussa oli sille, että vähän samalla niin kuin ne EP:t samoja pelaajia. Joo, sä olit siinä ensimmäisessä finaalissa asti. Ja joo, sekin harmittaa. Varmaan 15 jäljellä, niin mulla oli tosi iso stäkki. Joo. Blindit oli iso, mulla oli ihan kortti kuollut sitten. Joo. Koko ajan tultiin joku reisä, ei pystynyt tekemään mitään. Mm. Valuu sitten ja no, viimeinen oli se S9 vasta vitoskolla. Joo, sellaisia. Se oli pakko oli se koolata siinä, että ei sinne mitään. Joo. No sitten se toissapäiväinen turnaus ei mennyt hyvin, mutta tänään taas tuli rahaa. Joo, tänään taas finaliin pääsin vaan. Pitää olla tyytyväinen, vaan olisi voinut isommat rahaa sieltä. Niin, taisi olla tänään taas silleen päin, että sä olit aika kuitenkin silleen sitten niin kuin siihen loppuvaiheessa koko aika niin kuin vähän niin kuin allapäin. Joo, aika sortti oli koko ajan siinä. Joo. Uskupeli. Joo. Ei sitä ole. No mites jos sä ajattelet tätä rahaa, niin jäikö tästä nyt silleen niin kuin semmoista fiilistä, että tänne voisi tulla uudestaan? Kyllähän, tää oli ihan mukava kokemus, että en ole vielä kyllä hotellista pois päässyt. 4 turnausta pelannut. Niin, kyllä. Mutta kaupunkikin on hieno. Että tänä iltana oli tarkoitus käydä kaatamassa. Mutta no vielä sinne ehtii. Niin, jos lähti se sanonut, että 4 turnausta ja 3 rahaa siihen, niin totta kai olisi ollut tyytyväinen. Tuo on totta kai nyt aivan tyytyväinen. Mutta jäi se vaan harmittamaan, kun lähelle pääsi ja sitten aivan ei sitä ihan niin kunnolla. No miten Suomen pelit, aiotko tulla esimerkiksi Helsinki Freeshouttiin pelaamaan? Kyllä mun oli tarkoitus tulla pelaamaan. Joo. Niin siellä me varmaan sitten nähdään ja ei muuta kuin parasta mahdollista tuuria, missä sitten pelaat. Kiitos.